Hyvää huomenta. Tästä alkaa virallinen Jasikin testi. Plasmaleikkauskoneen testi. Mitään en ole kokeillut vielä kertookaan, en edes virtoja päälle. Virrat tulloo ja ilma tulloo ja hassua oli, kun tässä on semmoinen pikaliiti, niin minä olin jo kiertämässä sitä irti, että oli sen näköinen liiti, että vuotaa varmasti. Mutta tämä letku ja nuo muut pikaliittimet tuli mukana, niin tämä olikin tämmöinen muutossarja sitten, että sai käymään tämän perinteisen liittimen ja ei voi yhtään. Ja tuosta painetta panin 6 kiloa vähän allekin tuo, ja minusta se 5-6 on varmaan hyvä, mutta ehkä pitäisi ottaa ohjekirjoja lukea. Sehän riippuu ihan koneesta ja suuttimista paljonko se pitäisi olla. Mutta kuitenkin niin, ja nyt uhallakin ilma tulloo, ei kuivamme läpi, vaan tuosta vaan verkostosta. Toivotaan, että pelittää. On tuossa noita suuttimia. Jussi on laittanut säkillisen mukaan, niin kyllä näillä pärjätään. Joo, mutta eipä siinä maskinkin vaihe uudet linssit, niin näkyy leikkiä. Pannaanpa virrat päälle tuosta. Mitä tapahtuu? Joo. Heti lähti puhalin. Ei kun se vain kokeili itteensä. Mikä tuo? Oho. Jaa. Tässä on kaasutesti. 5,5 näyttää, kun suhisoo. Aika vähältä kuulostaa tuo itse suhina tuossa. Mitäs muuta? Tuo on varmaan niinku liipasin teknologia ja mitähän tuo on? No. Suhisoo koko ajan. Nyt lopetti. Lopetan nyt. No. Ahaa, verkon. Onkohan tuo niinku verkon leikkausmode tuo? Ja tuossa on puikko. Niin joo. Okei. Toimiiko tää nyt tästä? No. Joo. Nytpä otetaan ensi puraisu tästä. 16 millistä huulilevyn jämää on tässä. Aha, ei se ole muota tuokaan. Höllää. Ihan se on niinku pitäisi. Tuolla on tommonen viipus tuolla. Syttyminen on semmoista, kun tässä on niin. Minä en tykkää näistä tämmöisistä ulokkeista tässä käreissä, mutta se on niin kaukana tuo suutin tuosta käreistä, että pitää tosi lähellä käyttää tuossa, että saa niinku alun. Mutta varmaan jos tuo verkon leikkausmode on päällä, niin auttaakohan se asia. Joo, kyllä se selvästi pitää sitä sytytyskaarta päällä. Mitähän se tuo toinen juttu on? Suplyaine. Nyt se ei pelitä ollenkaan. Entäs nyt? Nyt se suhisoo koko ajan. Joo, mutta toimii silti. Eli tuo on jonkunlainen jäähytys tuo keskimmäinen. Nyt on tuo normaali.
Hyvin tämä leikkoo. Mutta tuo syttyminen on nyt kummallisen vaikeaa. Pitää ihan niinku... Johtuu tuosta käreistä. Toki jos ei paremmasta tiedä, niin ei oo mikään ongelma. Tekis meidän rälläkällä ajoa nuo patit pois. Näitä on varmasti erilaisia näitä päätä tarjolla. Otetaanhan paksumpaa levyä. Nyt on 20 millistä tavallista levyä. Vähän vinnoon männöö Ei näe suihkua. Perkele, että muuten hyvin lehkoo 20. Aika nopeasti saptyönteen menee. No, se on täysillä, mutta pannaanpa ihan uhallaan niin tuonne 80. Mitenkäs sitten mennään? Sen verran se ahdistaa, että kiinni jääpi. Mutta yllättävän hyvä. Pannaanpa 70. Leikitään. On kyllä aika hyvästi kyllä löydä. Annahan täysillä uudestaan. Siinä puhalti ylös. Joo. Leikataan tätä nyt tuolla ohjaimella. Mielenkiintoinen tämä ohjaajuttu. Tajusin tuossa eilen ajattelin vaan muuten vaan tätä asiaa, niin mitenkä hyvä on tämä, että tämä on tämmönen aktivoitava magneetti, niin tämä ei ole koko ajan paskoa täynnä tämä, että tähän tarttuu kaikki maailman romut muuten kiinni. Jos saa putsattua tuonne. Pannaan nyt tällä. Tämähän ei varmaan liity tuohon jasikkiin mitenkään. Tämä on vaan niinku tämmönen varuste, minkä sinä voit ostaa. Olipa se minkälainen kone tahansa. Tuo laitetaan ohjaimeksi. Kyllä nimittäin pysyy. Mitenkäs tämä nyt käy tähän? Joo. Se on siinä sentin päässä kulukko. Kyllähän se helppo tuota pitkin on vettä. Pannaanpa hanskat kättiin. Ai kun tulo suora. Tehdään tämmönen kiila tästä. Siellä se on. Saa morsekartion lyödä pois. On kyllä aika hyvä. Tämä on tämmönen, kun se juoksee tasaisesti, niin se on niinku hyvä. Alapuoli. Miten onkaan siisti tuo alapuoli? Aika hyvin nimi kun leikkoo, kun ei tielläkään tunnu paljon mitään. Itse se yläpuolella on saman verran tuossa. Joo, mutta hirmu leveä on minusta tuo railo tässäkin. Sama oli siinä Wurtin koneessa, niin silloin selkeästi leveämpi kuin samankokoisella suuttimella tuossa hypertermissä.
Mutta ei se silti tuntu tehoja hävittävän se asia. Mutta sitten tää värkki. Mulle tuli mieleen heti, että reijän leikkuu se, mutta ei tämä ole kyllä siihen tarkoitettu välttämättä. Johon niin isoon reikään kyllä. Ja tähän rautaan leikata itse vaikka koloja tai reikiä, esimerkiksi tämän kokoisia, että tuo uppoo tuohon. Mutta tätähän nyt voi hyvin hyödyntää, että jos tähän pitäisi tehdä vaikka jonkun tietyn asteen mukainen tuo leikkaus tuonne päin, niin pannoo tämän tähän samaan linjaan näin. No, näin. Niin tästäpä pystyy sitten laittamaan tietyt asteet ja tuosta kiristää. Semmoiseen tuo toimii. Nyt se meni hutiin, ei kun tuolla se näkyy. Noin. Sitten siitä pystyisi jatkamaan heti sitten eri kulmaa. Periaatteessa tämä on kyllä niin kätevä, että tuo toinen juttu on melko turha. Tietysti löytyy sille joku käyttötarkoitus varmasti välillä, mutta tämä korvoo minusta tuonkin, että eihän tuossa ole mitään niinku ongelmaa. Tällä pystyisi leikkaamaan. Hyvin käy kyllä tuohon korkeuteen. Tuolla puttoo tuonne vierään väliin. No, eipä leikitä tuolla sen enempää. Hyvä sarja on nimittäin. Vielä kun olisi semmonen, minä kun ennen aikaan käsiplasmalla jouduin leikkaamaan paljon, niin mä jatkuvasti mietin mielessäni, että kun tekisi semmoisen, että se niinku pystyisi pienenkin reijän leikkaamaan sillä ohjaimella, mutta ei se oikein raksuttanut, että miten se pitäisi tehdä, mutta noilla sandaalimiehillä tuolla köyhissä maissa, niin siellä ne on tehnyt semmoisen, että pialla on kampi, mistä pyöräytetään vaan. Joten niissä jännästi tässä männöö näin se homma. Semmoinen se pitäisi olla, että että saa niinku yhdellä otteella se ruilauttua. Niin. Tämä on kyllä helvetin hyvä oikeasti. Tämä ei kuulu tuohon jasikkiin, niin kuin sanankin. Pannapas tulille tuo uudestaan. Imua tuohon vähän. Kokeillaan 40 millistä. On se 40 millistä. Mitenkä äijän käy? Nostin pikkuset puhallusta tai ilmanpainetta. Siellä on nyt ehkä joku reilu 6. Mitä se nyt teki? Eikö siitä loppu rauta? Se ei tuonne asti yletä mennä. Niin. Aika hyvin mennään se asia. Tämä on kumma, kun tämä hävittää tuon sytytyskaaren. On kyllä tehoja. On. On. Tosi nopeasti saa leikata.
Tein tämmösen viritetyn version tästä. Että syttyisikö helpommin? Voi jumalauta, ei kun paranoo teho, oikein. On kyllä hyvä. On muuten löylyä tässä vielä. Ei hittolainen. Ei leikko tuo hypertermikä enää nukku. $20 millinen, nuin hyvin mennyt. Mitenkäs reijän teko, kun ruvetaan lävistämään? Kokkeilehan lävistää tuommoista vähän ohuempaa. Ka 12 millinen, männee muuten hyvin. Jumalauta, että on muuten mahtavaa. No entäs tämä 16 millinen? Lävistetään sitä. Aika hyvä. Voi vitsi. Joo. Sittenpä me ruvetaan puikolla kokeilemaan hitsailuhommia. Otetaan sieltä 2,5 millin puikko ja pannaan. Mitä siihen pantas? 70, olisiko se hyvä? Ei, pannaan vähän enemmän, pannaan 80. Nyt pitää varmaan tuo... Ai niin, plussanappaan tietysti tuo Boltin kaapeli. Enemmän löylyä. Joo, yksi puikko hitsattu, pannaan jo toinen. Ja kummallisen isolla, 130 on nyt ja ei paketissa lukkoo 110 ylärajaksi. Ei tuo tunnu yhtään niin kuin paljolta vielä. Kokkeillahan siihen vaan hitsat. Tai en ottaa tuoli alta.
Ei siinä nyt liikkua, kun noin punahehkussa puikko. Ei se vaan tuntunut sille. Semmosta ja tämmöstä. Nyt veitään paksummalla tuohon pian. Yli pannaan, koska äsken opittiin semmonen, ehkä ei niin paljon yli, 170. 3.2 puikko. Kumma kun nämäkin oli ennen 3.25 ja nyt ne on niin, inflaatio on syönyt ne 3.2. Mistä se johtuu? Ei oikein tiedä. Siinä liiko, kun oli tuokin puikko punahehkussa. Jatketaanpas tällä 3. Sano 40. Tämä on toinen puikko. Kumma kun minusta tuntuu hitsatessa, että tätä ei ole paljon löylyä, mutta sitten oikeasti on kuitenkin. Se varmaan liian kauan aika, kun puikolla hitsellä. Liian kuvaa. Kyllähän sillä ryttyyttää, eihän tossa mitään. Tuommoistahan se puikolla hitsoaminen on. No niin, kohta on tosi kyseessä, nimittäin pannaan tämä hiilikaaritalttaas hässäkätä. Tämä puikon pidin muuten ollut mukana tullut se oli minun tuosta omasta inventteristä. Tuohon laitetaan ilmoa menemään. Ja tää sille 280. Joo, tuosta lähdettäisiin työntämään tuonne noin päin. Kyllähän se vaan onnistuu. Tuolta on jo aika lailla irti ja 6 milli on tämä, ei kyllä yhtään paksu pysyä olla, se on kyllä selvä juttu. Toisella puolella oli vähän vielä tuota. Otetaanpas tieto.
pitäisi olla irti. Lähti. Joo, nyt taitaa olla video loppupuolella, että tässähän on kaikki hommat testattu, mutta tämä kuumuu aika paljon. Ei ole kontaktiongelma, koska tämä on lämmennyt tasaisesti ja johtokin on aika lämmin. Tämä on niinku alimitoitettu, mutta ei ole ongelma. Näitähän saa kaupasta, näitä johtoja ja kaikkia. Joo, kyllä onnistuu. Eli toisin sanoen vaikka 4 millin puikkoakin saa peijellä vaikka kuinka tuolla, että niinku hitsata siinä. Niinku joo, eihän se näytä mitään ilmoa, kun minä otin tänne sen äsken. 2 tonnin arvoinen, taisi 2090 olla tämä. Siis, tässä on paljon enemmän löylyä kuin siinä Wurtin-plasmassa. Ja halvempi on. Alvi päälle siihen 2 tonniin. Ja vielä puikkohitsauskone samassa. Ei jumalauta. On muuten. Ja kyllä tuokin on hyvä, mutta ei kuulu tähän. Perhana. Tuo jäi mietityttämään tämä, kun minä tätä rällekällä avustin, niin tuli niin paljon parempi tästä. Että liian korkea on tuo. Mutta varmaan suutin kestää kauhean kauan sitten leikata tosiaan. Mutta eipä tuosta kosteivasta nyt ollut haittoa. Mutta minusta tämä taas näyttää siltä, että ihan kuin vähän olisi ollut sitten kosteutta kuitenkin. Mutta ei se ole käsileikkuussa niin tarkkaa, koska jos se niin kuin vähän lähtee minnoon puhaltamaan siksi, että on kosteutta ollut siellä, niin sitähän voi korjata pienellä ranneliikkeellä. Joo, ei muuta. Palataan oikein työnmerkäisesti tällä vehkeellä. Heippa!